Tervetuloa hiljaisen viikon maanantain iltarukoukseen. Tässä toimituksessa palvelevat lähetyshiippakunnan piispa Risto Soramies, joka saarnaa. Kanttorina toimii Leila Puhakka ja minun nimeni on Eero Pihlava. Laulamme tässä iltahetkessä virret 121 ja sitten luterilaisia virsiäkirjasta virsi numero 772. Paaston aika tuo iltarukouksen järjestykseen myös muutoksia. Seuraamme Vesperissä luterilaisia virsiäkirjan iltarukouksen järjestystä, joka löytyy sivulta 485. Ja palveluksesta kaikki pienet kunniat jäävät vuorolauluista ja psalmin lopusta pois paaston aikana. Olet lämpimästi tervetullut. Herra, avaa minun huuleni. Niin suuri julistaa sinun kunniaasi. Jumala, ole armollinen, pelasta minut. Riennä avukseni, Herra. Laulamme virren 121 virsikirjoista. Puolestani taistelee.
joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta ruutosta. Suljillansa hän sinua suojaa, ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojuus. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn, varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen laukkaisiin. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen ylitse, sinä tallat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa, ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönensä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapautan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastuksen. Kuulkaa hiljaisen viikon maanantain evankeliumitekstiä Matteuksen evankeliumin luvusta 26. Ja veisattuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki loukkaannutte minuun, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lauman lampaat hajotetaan. Mutta ylös noustuani minä menen teidän edellänne Galileaan. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, vaikka kaikki loukkaantuisivat sinun, niin minä en koskaan loukkaannu. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä yönä ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Pietari sanoi hänelle, vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, en sittenkään minä sinua kiellä. Samoin sanoivat myös kaikki muut opetuslapset. Sitten Jeesus tuli heidän kanssaan Getsemane-nimiselle maatilalle. Ja hän sanoi opetuslapsillensa, istukaa tässä sillä aikaa, kun minä menen ja rukoilen tuolla. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne kaksi Sepedeuksen poikaa. Ja hän alkoi murehtia ja tulla tuskaan. Silloin hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen, kuolemaan asti. Olkaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Ja hän meni vähän edemmäksi, lankesi kasvoilleen ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ja hän tuli opetuslasten tykö ja tapasi heidät nukkumasta ja sanoi Pietarille, niin ette siis jaksaneet yhtä hetkeä valvoa minun kanssani. Valvokaa ja rukoilkaa, ettette joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Taas hän meni pois toisen kerran ja rukoili sanoen, isäni, jos tämä malja ei voi mennä minun ohitseni, minun sitä juomatta, niin tapahtukoon sinun tahtosi.
Ja tullessaan hän taas tapasi heidät nukkumasta, sillä heidän silmänsä olivat käyneet raukeiksi. Ja hän jätti heidät, meni taas ja rukoili kolmannen kerran ja sanoi samat sanat uudestaan. Sitten hän tuli opetuslasten tykö ja sanoi heille, te nukutte vielä ja lepäätte. Katso, hetki on lähellä ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Nouskaa, lähtekäämme. Katso, se on lähellä, joka minut kavaltaa. Ja katso, hänen vielä puhuessaan tuli Juudas, yksi niistä 12, ja hänen kanssaan lukuisa joukko ylipappien ja kansan vanhinten luota, miekat ja seipäät käsissä. Ja se, joka hänet kavalsi, oli antanut heille merkin sanoen. Se, jolle minä suuta annan, hän se on. Ottakaa hänet kiinni. Ja kohta hän meni Jeesuksen luo ja sanoi, terve rabbi, ja antoi hänelle suuta. Niin Jeesus sanoi hänelle, ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Silloin he tulivat Jeesuksen luo, kävivät hänen käsiksi ja ottivat hänet kiinni. Ja katso, eräs niistä, jotka olivat Jeesuksen kanssa, ojensi kätensä, veti miekkansa ja iski ylimmäisen papin palvelijaa ja sivalsi häneltä pois korvan. Silloin Jeesus sanoi hänelle, pistä miekkasi tuppeen, sillä kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Vai luuletko, etten voisi rukoilla isääni niin, että hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä? Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtumaan? Sillä hetkellä Jeesus sanoi joukolle, niin kuin ryöväriä vastaan te olette lähteneet minua miekoilla ja seipäillä vangitsemaan. Joka päivä minä olen istunut pyhäkössä opettamassa, ettekä ole ottaneet minua kiinni. Mutta tämä kaikki on tapahtunut, että profeettain kirjoitukset kävisivät toteen. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Sinä olet suojani ja kilpeni, sanasi minä turvaan. Sanasi on lamppu, valo askeleillani. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Amen. Rakkaat kristityt veljet ja sisaret, vie minut Getsemanehen katsomaan vaivaa Kristuksen. On Herra maassa kasvoillaan ja vaikeroiden tuskassaan hän siellä verta hikoilee ja puolestani taistelee. Sinä yönä, jona hänet kavallettiin, hän otti leivän ja maljan ja antoi opetuslapsilleen. Tämä ilta ja yö oli nyt käsillä. Mitä tekivät ihmiset tänä yönä? Ihmiset kavalsivat Jeesuksen, kielsivät hänet ja vangitsivat hänet. Mitä teki Jumalan poika? Jumala tänä yönä, hän otti leivän ja viinin ja sanoi, tämä on minun ruumiini ja minun vereni, joka vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Getsemanea ja Jeesuksen vangitsemista voi katsoa näiden kahden sanan valossa. Nimittäin minussa
se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Roomalaiskirjan 7. luvusta. Ja sitten ilmestyskirjan 7. luvusta. Pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalta. Opetuslapset olivat olleet Jeesuksen koulussa yli 3 vuotta. Nyt heidän olisi luullut olevan kaikkiin taisteluihin valmiit, niin he itsekin uskoivat. Pietari puki sanoiksi sen, mitä muutkin ajattelivat. Minä en kiellä sinua, Jeesus, ja olen valmis kuolemaankin sinun kanssasi. Kun opetuslapsia joskus väitetään pelkureiksi, täytyy sanoa, että he olivat huomattavan rohkeita. He kulkivat Jerusalemissa ja tiesivät hyvin, että kansan vanhimmat ja ylipapit, joilla oli valta, olivat heille ja heidän herralleen lievästi sanottuna vihamielisiä. Silti he pysyivät Jeesuksen seurassa. Mutta tämä oli vielä lihallista, inhimillistä rohkeutta. Henki on altis, mutta liha on heikko, sanoi Jeesus. Opetuslapset torkkuivat, kun Jeesus kävi tuskaisinta taisteluaan. Muistan, kun pikkupoikana kuulin tämän kertomuksen ensimmäistä kertaa. Muistaakseni olin Pietarille mielessäni vihainen. Ajattelin kai, että olisin itse toki toiminut toisin. Myöhemmin jouduin ajattelemaan enemmänkin. Jos apostolit olivat noin heikkoja, niin miten sitten minä voisin ikinä kestää? Ehkä minä olen syntynyt kieltäjäksi tai jopa kavaltajaksi. Jeesuksen sanat Pietarille kuulostivat kovin masentavilta. Totisesti minä sanon sinulle, tänä yönä ennen kuin kukko laulaa, sinä 3 minut kiellät. Inhimillisesti katsoen olivat rintamalinjat tuona yönä selvät. Toisaalla ylipapit ja kansan vanhimmat ja huomattava osa kansaa ja toisaalla Jeesus nasaretilainen opetuslapsineen. Mutta todellisuudessa rintamalinjat olivat toisin. Yhtäällä kaikki ihmiset, niin Jeesuksen vastustajat kuin hänen ystävänsäkin. Tässä oli esillä nyt kaikki se, mihin ihminen pystyy. Ja Paavalihan sanoi, minussa, se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Tämä sopii otsikoksi koko ihmiskunnan yllä. Jeesuksen vastustajat luulivat palvelevansa kansaa ja Jumalaakin tahtoessaan raivata Jeesuksen pois. Mitään hyvää siitä ei voinut tulla. Niin kuin Jeesus sanoi Nikodemukselle, mikä on lihasta syntynyt, on liha. Mutta Jeesuksen ystävätkin osoittivat olevansa vielä niitä, joista ei ollut edistämään pelastusta. He luulivat voivansa luottaa omaan vakaumukseensa ja rohkeuteensa. Totta kai me pysymme Jeesuksen puolella ja olemme valmiit vaikka kuolemaan. Henki on altis, mutta liha on heikko. Opetuslapset nukkuivat, kun heidän mestarinsa olisi tarvinnut ystävien tukea. He eivät nukkuneet vain kerran, vaan 2. ja vielä 3. Ehkä he olivat ensimmäisen kerran jälkeen häpeissään päättäneet pysyä valveilla, mutta siitä ei tullut mitään. Mikä on lihasta syntynyt, on liha. Onko tämä sinulle tuttua? Olet päättänyt pitää silmäsi kurissa ja taas katseesi lennähtää sinne, minne ei pitänyt. Olet päättänyt rukoilla enemmän, mutta aina vain joudut pettymään omaan hitauteesi ja siihen, että käytät aikasi turhuuksiin.
olet päättänyt käyttäytyä läheisiäsi kohtaan paremmin, mutta aina vain suutut ja harmistut ja vastaat ikävästi. Ja joskus myös todella raskaat synnit voittavat sinut. Mikä on lihasta syntynyt, on liha. Mitään hyvää ja pelastusta edistävää ei siis ollut ihmisissä sinä yönä, jona hänet kavallettiin. Ihmistoiminnan huippu tekstimme lopussa on Jeesuksen murhaajat ottivat vapahtajansa kiinni ja Jeesuksen ystävistä sanotaan, silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Mikä on lihasta syntynyt, on liha. Minussa, se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Tämän Jeesus tiesi tietenkin täysin. Hänen ankaralta tuntuvat sanansa, totisesti minä sanon sinulle tänä yönä ennen kuin kukko laulaa, sinä minut kolmesti kiellät. Eivät kuitenkaan merkineet, että hän olisi hylännyt Pietarin ja muut opetuslapset. Paremminkin Jeesuksen sanat korvissaan pystyi Pietarikin myöhemmin tajuamaan, että vaikka Herra tietää kaiken, ei hänellä ollut aikomusta hylätä omiaan. Sillä Jeesus oli sanonut myös, ylös noustuani minä menen teidän edellänne Galileaan. Tämän lauseen merkityksen Pietari ymmärsi oman lankeemuksensa ja oman lihallisen rohkeutensa romahtamisen jälkeen vasta. Jo ehtoollisella juuri ennen Getsemanea opetuslapsissa kuitenkin vaikutti jo aavistus Pyhän Hengen työstä Jeesuksen ilmoitettu, että yksi heidän joukostaan olisi kavaltava hänet. He kysyivät vuorollaan kukin, en kai minä. Totuuden henki teki heissä työtään. He pystyivät uskomaan itsestänsä kaikkein pahinta. Niin, Getsemanessa oli siis myös toinen rintama, nimittäin Jumalan poika yksinänsä. Hän näytti heikolta ja jo melkein lyödyltä. Jeesus oli ahdistunut aina kuolemaan saakka. Mutta hän oli väkevä hebrealaiskirjeen kuvauksen mukaan. Lihansa päivinä hän väkevällä huudolla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Jeesuksen voitto oli hänen rukouksensa. Isä, ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ilmestyskirja kertoo tästä hetkestä tällä ihmeellisellä kuvauksella. Taivaassa Jumalan valtaistumin edessä on jännittynyt hiljaisuus. Kukaan ei ollut arvollinen ottamaan Jumalan kädestä kirjakääryä, jossa oli kirjoitettu Jumalan pelastussuunnitelma. Ei kukaan. Mutta sitten paikalla oli Juudan jalopeura, joka oli samalla teurastettu karitsa. Yksin hän oli arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen. Pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistumella istuu, ja karitsalta. Jos missä, niin Getsemaanessa ja Golgatalla tuli ilmeiseksi se, että pelastus ei ole ihmisen teko. Ei edes parhaimman ihmisen. Se on Jumalan teko. Jumalan karitsan teko, joka annetaan lahjaksi meille, jotka emme ole mitenkään sen lahjan arvoisia omasta puolestamme. Kun katsot omaa itseäsi ja vaellustasi, näet pelkkää mahdottomuutta. Katso siis Jumalan karitsaa, joka on väkevä Juudan jalopeura. Hän on lunastanut sinut
ja astunut Jumalan eteen sinun hyväksesi. Jo joudun mun sieluni heräämähän ja Jumalan karitsaa kiittämähän. Hän avasi tien pyhän Jumalan luo ja pelastusarmonsa sinulle suo. Siis vieläkö kärsit sä orjuuttasi ja aina vain katselet puutteitasi, kun Jumalan karitsaa katsella saat, myös sinua verellään puhdistavaa. Et itsessään olekaan mahdollinen, vaan Jeesus on laupias, voimallinen. Näin heikkona kiirehdi Jeesuksen luo, niin haavoistaan hän lääkettä tunnolle suo. Aamen. Kristusta vapahtajamme ja iankaikkista Jumala, Marian poika, me ylistämme ikuisesti. Minun sieluni ylistää Herran suruutta. Minun henkeni riemuitsee Jumalasta, vapahtajastani, sillä hän on luonut katseensa vähäiseen palvelijansa. Tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaaksi, sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt pois tyhjin käsin. Hän on pitänyt huolen Israelista palvelijastaan, hän on muistanut kansansa. Ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Kristusta vapahtajamme ja iankaikkista Jumala, Marian poika, me ylistämme ikuisesti. Jumala Herra Sebaot, lohduta meitä. Kirkasta kasvosi, niin me saamme avun. Tule Kristus ja auta meitä. Lunasta meidät armosi tähden. Herra, kuule rukoukseni. Kallista korvasi huutoni puoleen. Rukoilkaamme. Kaikki valtias Isä, joka päivä suot lapsillesi, mitä he tarvitsevat. Varjele pyhä kristillinen kirkkosi tämän maailman turmeluksesta ja perkeleen vainosta. Herra, armahda meitä. Johdata vallanpitäjät rauhan tielle ja Jumalan pelkoon. Kristus, armahda meitä. Armahda kaikkia kärsiviä. Nosta maahan painetut ja anna iankaikkinen lohdutus poikasi haavoissa. Herra, armahda meitä. Herra Jeesus Kristus, joka olet verelläsi lunastanut meidät vapaaksi kaikesta synnistä. Sinun nimesi kastettuina rukoilemme tänä iltahetkenä sinun rauhaasi itsellemme ja koko maailmalle.
että kaikessa ahdistuksessa varjeltuina eläisimme sinun kanssasi ja pääsisimme näkemään valtakuntasi päivän, jolla ei ole loppua. Kuule meitä katkeran kärsimisesi ja kuolemasi ja riemullisen ylösnousemuksesi tähden. Aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiittäkäämme Herraa. Jumalalle kiitos. Aamen, aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme tämän iltahetken päätteeksi virren 772 luterilaisia virsiä kirjasta. Jesus, hey.